Suolistus tehdään puhtaalla veitsellä ja puhtain käsiin. Tarvittaessa käytetään suojakäsineitä. Suolistus aloitetaan viiltämällä nahka auki veitsen kärjellä rintalastan päältä. Vatsan peitteet avataan viiltämällä, ettei vahingoiteta suolistoa veitsen kärjellä. Vatsanahka viiletään auki avausterällä, samalla suojataan pötsiä vapaalla kädellä. Hirvi kallistetaan oikealle kyljelle ja suolia vyörytetään ulos peräpäästä, kunnes saadaan peräsuoli näkyviin. Peräsuoleen lypsetään tyhjä kohta, josta peräsuoli sidotaan nippusiteellä ja katkaistaan. Peräsuoli poistetaan myöhemmin nylkemisen yhteydessä. Suolet vyörytetään ulos Suolten kiinnikkeet pyritään ratkomaan käsiin. Pötsi irrotetaan kiinnikkeistään käsiin. Jos käytetään veistä, tulee veitsen käytössä olla erityisen varovainen. Pötsistä pallealihaksen läpi menevä ruokatorvi sidotaan kahdella nippusiteellä ja katkaistaan nippusiteiden välistä. Ruokatorven katkettua pötsi vyörytetään ulos vatsaontelosta. Sisäelimet jätetään ruhoon paikoilleen, josta ne poistetaan nylkemisen yhteydessä. Lopuksi avataan lihakseen reikä, josta rintaonteloon jäänyt veri poistuu.